Tervehdys jälleen kerran. Tän päivän videossa mennään Lassi Kuhlmanin kanssa kahville. Mutta Lassi on hyvin kallis poika. Lassi halusi 50 euroa tästä videosta, eli mulla menee 50 euroa plus bensat tähän videoon. Joten suuret kiitokset kaikille, jotka on jättänyt niitä superkiitoksia. Te oikeasti teette tämmöiset videot mahdollisiksi. Joten kiitos. Vauhti Elmeri. Ketsuppia löytyy nytte. Jouko 285. Et 100K. Hyvin rehellinen nuori yrittäjä. En kyllä oikeasti rehellisestä tiedä, mutta nuori yrittäjä ainakin. Kiitos San. Anders Keisari. Kiitos Jasper Patama. Kiitos Esikammio taas. Margo Boyn 100K parhaimmat hitit. Tai en mä tiedä, se on kyllä, sit pitäis olla Panen Daisy-lehmää, niin meitsi ei kyllä toon oo lähössä. Nähdään sitten taas, miten se Daisy sitä kyrpää saa kakkosiin. En osta Megistä, fuck you. Ja kiitos Liisi Savikurki. Mitä sä sanoo? No niin, nyt me ostetaan Lassi Kuhlmania varten rahaa. Lassi Kuhlman on kallis mies, joten me tarjotaan 50 euroa pieni tippi Lassille, jos se... Noniin, Lassille 50, let's fucking go. Nyt me haetaan Lassille ES. Mitä helvettiä? Tulee ihan vitu hyvä video. Onko ES:t loppu? Voi vittu! Voi helvetti! Noniin. Ei saatana. Mitä oot nyt mieltä ES loppu? Kyllä vähän vituttaa. Tää on tosi paha tilanne. Vittu, että rupes rankasti vituttaa. Ei helvetti. Nyt me ollaan täällä Hervannan K-Marketissa, jos täällä olisi ES. Moi. Missä on ES hylly? Holy shit. Kaksi kylmää ES siitä. Naps. Naps. No niin, nyt me ollaan menossa sinne Lassin luokse. Tästä on aikamoinen matka. Lassi asuu vittuu aivan perseessä, mutta mennään kuitenkin moikkaamaan Lassia nyt. No niin, nyt me ollaan täällä tankkaamassa venäläistä bensaa. Ai että, tää video on tuotettu venäläisellä bensalla ja joo, mennään hakemaan Lassi. Toivotaan, että se on paikalla, se ei ole vastannut mulle hetkeä. Tässä on lifehack, pistää ton tohon. Automaattinen tankkaus. No niin, Lassin pitäisi olla tässä jossain. Kyllä me se löydetään, se laittoi K-Marketista kuva. Ei vai tuoko se on, kato. Mä kyllä sanoin silleen, että se on taka. Kato, kun on toi. Onko toi? Kyllä, vittu. Siellä se on, vittu. Siellä se on, vittu. Let's fucking go. Mitä Lassi? Hyvää päivää. Hyvää päivää. Oho, no. Ootsä paljon. Voidaan, tää on hyvä video tähän. On, varmasti on hyvä video. Jep, venas. Missähän mun mikit on? Annetaan Lassille oma mikki. Onks tää nyt niinku turvallisuushomma, et istut takana, et sitten kun kolaroidaan ei käy niin pahasti? Joo, se on aika hyvä. Kamera jää talteen, mutta Jusu ei. Jep, no mutta hei, kontentit YouTubeen. No sit mä opettelin ajamaan ja ajoin ojaan. Siitä vissiin. Juu, Lassille. Kiitos. Pitää ottaa ihan pitu hyvin nää äänet. Jotta... Noniin, Lassi, mistä sä sanoisit, että sä oot tullut kuuluisaksi? No, TikTokin alustalta. TT. Osaatko sanoa, että mikä oli eka semmonen video, mikä sai paljon näyttökertoja? Nyt ei oo kyllä mieleen. Siitä on muutenkin varmaan kuin 4,5 vuotta. Onko sulla ollut enemmän semmosia niinku isoja hittejä vai saaks kaikki silleen tasaisen määrän näyttökertoja pikkuhiljaa kasvaa? No, se meni 10 000 ja sit se nousi aika nopeesti. Joo. Ehkäpä 5 kuukautta se nousi sitten 50 000 ja ehkä vuosi niin suurimmat osat sitten oli se 100 000. No sä kuitenkin oot alun perin lahtelainen, niin miltä tää Tampere on tuntunut? No on mua ollut täällä ainakin nyt tasan 7 vuotta, että kyllä mä tässä tiedän jonkin verran asioita. No muutaman kerran ollut Tampereella. Täällä on vitu hyvät maisemat. Etkö se on Valkeakoskelta? Joo. Mun äidin tuttava asuu siellä. Se on vitun gangstamesta oikeesti. Mulla ei ole mitään niinku ideat, mitä me tehdään tällä videolla. Joo. Mä kelasin, että voitais käydä ehkä ratinassa tai jotain vittu. Jotain höpötteluja vaan. Käy se. Sopii hyvin. Ehkä me ollaan nautittu tästä kauniista maisemasta. Mä oon Tikstun kanavalla ja nyt mä oon sun kanavalla, niin kohti joku vittu varmaan kuin Reddit, että miten toi äijä NG joka paikka. Joku oli kommentoinut, että Jusu on rasisti, se sanoo N-sanan sen Discord-servulla. Mä kommentoin no niin, siihen ja mä sain bänni. Ei, se on N-sanan vittu.
ihan näyttävää sisältöä. Sä oot pahempi kuin minä, vittu. Jep. Te ette pittu käytä sitä N-sanaa, saatana. Tästä tulikin Jusu Exposed-video. Joo, se on aikamoinen. Pitäis nähdä Sigma Balls uudestaan. Se oli vitun läppä. Hei, sä otat mut messiin sit. Niin, vois ottaa, pitäiskö? Olisko vittu kaikkien yhteisvideo? Lassi Kuhlmanin ja Sigma Ballsin kanssa. No Sigma Balls varmaan kattoo tätä, onko Sigma Balls mukana. Et mulla on sen numero, voin sit soitella äijälle, jos kiinnostaa. Mä oon soitellut, mutta eikö se numero koko... Siis se ihan virallinen numero on jaettu niin paljon, että se ei vastaa kaikkiin. Juu, juu, mulle se onneksi vastaa. Aluu, että Juhani on sun iskä. Se on melkein mun iskä, mun faija on Juha. Niin se on aika lähellä. Se on niinku vähän ekstraa mun paikassa. No onko sun sitten toi pappa, toi Jammu Siltavuori? Olispa vittu. Vittu se olisi legenda. Sekin oli Ford-miehiä, mutta ei se voi olla mun pappa, kun ei silkaan ollut jälkikasvua valitettavasti. Oh, se on sitten varmaan vähän. Jep. Niin sulla oli 100 000 seuraajaa TikTokissa. Kyllä, 130K oli. Joo, paljon sulla on YouTubessa? Mä en enää muista. 13 700. Sekin on ihan hyvin. Mä näin siellä meinaan oli vähän CS-striimiä päällä. Joo, kyllä mä pelaan sekalaisittain. Ootko pelannut paljon CS? 70 tuntia. No, siitä se sitten vittu lähtee. Tykkääks sä ite mieluun, tai niinku enemmän TikTokista vai YouTubesta? Kyllä se TikTok on, no se suosituin alusta, mutta siihen pystyy hyvin mainostamaan vaikka kanavia, biiseitä ylipäätään. Junatiellä. Se on kyllä ihan ratikkaa juna. Meitsi trippaa, huhhuh. Ihan sekasi. Jusu. No? Oisko vitsi? No, kerro mulle. On 70 tapaa saada nainen onnelliseksi. Mitkä ne on? No. Vanha kunnon 69 ja uusi käsilaukku. Hmm. Aika klassinen. Klassikko. No. Lassi, tiedätkö mikä on naisten sääntö numero 51? No? Naisia pitää silittää niinku kissoja. Mut miten toi 51 liittyy tohon? Jos sä googlaat ne säännöt, niin sieltä löytyy ne kaikki säännöt. Niitä on joku 100. Numero 51 oli, että naisia pitää silittää niinku kissaa. Eli naiset on eläimiä. No siis teknisesti ottaen joo, et ihan niinku kaljujapinoit täällä kaikki ollaan. Jos olet nainen, voit kutsua itseäsi apinaksi. Sulla joskus kattais tää hieno YouTube-video Maketsista. Maketsi on kova jätkä. En tiedä Maketsiin, mutta mä oon ton kannalla, että pitäis joskus vielä tehdä hieno YouTube-video. Se on ollut vähän prosessissa tässä. Tarvii nyt kohta tulee Ford Fiesta soundcheck. Noniin. Noniin. Tehon ääni. Audio parempi. Kyllä saksalaiset autot on Vapari nelibängeri huutaa. Ja sitten me flexataan kaikille muille peruuttamalla parkkipaikkaa. Niin kuin ammattilaiset tekee. No niin, nyt me mennään Lassi Kuhlmanin kanssa Koski. Vittu Ratinaan mennään kotipizzaan. Tää on nyt suuri eventti oikeesti. Itse asiassa mä kyllä jätin syömättä, kun mä tiesin, että sä maksat. Meinaakko? Joo, kyllä mä tiiän. Jos mut pyytää jonnekin, niin sinua torjutaan. Joo. Muutenkin mä oon porossa. Tos baarissa. Aivan. Tiedätkö kuinka monen euroa ja sitten mulla on lahjoitettu juomi? Varmaan ainakin 20. Ei, satasesta. Huhhuh. No, se on hienoa kuule, baari seurata kaikki. Pizza, ratin, kotipizza. No niin, tseka taas. Tseka. Joo, suljettu. No, mitäs muita paikkoja sitten? No vittu, onkohan täällä mikään auki? Vittu, mä olin taas 3 minuuttia. 3 minuuttia maksaa 70 €. Eikö 70 € vittu 70 senttiä. Juu, oiskin ollut vittu 70 €. Vittu mä olisin tappanut. Jos mä maksaisin 70, niin mieluummin polttaisin auton. Moottoripyörällähän pääsis noiden puomien ohi vaan. Niin. Kevas, sun ei oikeesti tarvis maksaa, jos meet moottoripyörä. Se olisi ihan vitu hyvä. Oon tehnyt noin joku 1000 € kevarilla. Mä tulee tästä toisesta vasta sisään tästä ulos. Sen mä tiedän, että tänään on tissitiistai. Tissitiistai? Mhm. Siis nyt sun pitää vähän selittää, mikä tissitiistai? Tissitiistaina kuuluu lähettää tissikuvia. Se on joka tiistai semmonen pyhäpäivä. No kenet sä oot pyytänyt sitten niitä? Totta kai.
No keneltä pyydät vai saat se mistä? Mun pikkubroidilta. Sillä on vitun isot tissit äijä. Mä taidan epäoikeasti, että sä et oo täysin hetero. Mega gradeita. Vittu. Tuhon, tuhon. Mä oon hyvä kata sormipelis, kata. Vittu. Se on miehen tapa. Kato, sormet menee. Kato, sormet menee. Tässä piti muuten lukea Jusu ja Lassi, mut mulla oli yksi S liian vähän. Mä näin vain storista. Toi on ihan vitu hyvä. Mielipide vegaanit. 0/5. Hyvä. Kunnon skripti vähän pihviä. Muuttuu, mutta ei se haittaa. Tiedätkö Lassi, jos me mietitään silleen retorisesti, että jos mä vien sut mäkkäriin ja mä ostan sulle ruokaa, niin ootko sä silloin treffeillä mun kanssa? Et mä niinku vien sut sit periaatteessa treffeille ja sä oot nyt se nainen tässä suhteessa. Mä sanoisin ihan vaan, että bisnesneuvottelu. Tää on vaan bisnestapaaminen. Niin. Mä oon aika erityinen täällä Mäkkärissä tietyistä hampurilaisista. Mä näytän teille chatti. Ei vittu! Okei. Okay. Toi on ihan hyvä. No, ei vittu, okei. Okay. Mut tunnetaan hyvin Mäkkärissä, koska mä tiiän, mulla on yksi hamppari. Ja mä osaan tehdä siitä erikoisen, Lassin erikoisen. Mun mielestä se oli hyvä, kun sä sanoit, tai oli parempi, kun sä sanoit, että sä oot tässä Mäkkärissä erityinen. Joo, koska mulla on erityishampurilainen. Ei tarvi paljon ei, vittu, muokkaa. Pääseekö tuolta edestäpäin vielä, koska tosta ei kyllä mahu? Varmaan, ei. Toivottavasti. Tosta. Tästä. Joo, kaikki on tallella. No niin, nyt me ollaan täällä vittu Mäkkärillä ja käydään ostaa Lassille vähän sapuskaa. Niin mä vaan katon. Kun sä syöt. Se on sitä viihdettä. Se on aikamoinen houkutus varmaan. Ei peri. Ei vittu Sonic-leluja, holy shit. Holy shit. Meinasin liukastu, saatana. Jep. Tästä Big Mac Plus sateria. Tää on nyt tää Lassin erikoinen. Näin. Sitten se menee näin. Mikä vittu vauva suu hampurilainen tää on? No mä oon vähän nirso. Vähän nirso. Ihan pikkusen. Ei vittu. Onko Lassi tuttu? Haluatteko sanoa Lassista jotain videolla, jotain syvällisiä sanoja? Mä tykkään Lassista tosi paljon, se on ihana ihminen. Joo, Lassi on kyllä tosi ihana persoona ja mä tykkään hänen luonteestaan tosi paljon. Kiitos näihin kuvia tunnen. Vittu, no niin, siinä on mun safkat sitten. No niin, nyt jännityksellä unboxaa se hamppari, mä haluan sen. Tää on legenda, tää on vitu legenda. Suosittelen, hei. Se joka tekee tämmösen samanlaisen TikTokissa ja tägää mut varmaan 20€ lahjakortin Mäkkäriin. Nonni. Vanha kunnon klassikko, ai jumalauta. Nyt on hyvä. Ei vittu mitään välissä, ei vittu mitään. Miks kaikki soittaa kuiva? Jep, no siltä se näyttää. Mä maistan. Tässä on kunnon lihan mehu. Tää on hyvä. Kyllä no. Nyt, hei, jos on tyttöpuolisia faneja, niin niille pitää aina mennä. Sitten niin annetaan kuvia. Niin, sitten saa yhteiskuvat. Mä en tykkää, kun hei, pojat pyytää yhteiskuvia ylipäätään. Koska suuri osa näistä vitun nykynuorista, niin tulee aukko mulle päätä ekana puoli tuntia. Ne tulee vittu joku vitun juomankaan ja pyytää anteeksi ja pyytää, haluaa sitten kuvan. En anna kuvaa, mä vaan nappasen se tavaraa, mitä ne hauoo ja vittu en anna. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumis. Näinhän se on. Ei teoriassa se tarkoittaa sitä, että sä oot tehnyt tyhmästi, että sä ansaat se kuvaa. Hei kiitos paljon Jusu. Kiitos hei paljon. Kiitos sulle. Ja hei kaikki, muistakaa käydä tilaamassa YouTubessa Lassi Kuumanin YouTube-kanava. Jep. Ehdottomasti Lassi tilaukseen. Totta kai. Ai et. Kiitos. No joo. Kiitti paljon.